Masu ensimmäinen matsi takana ja voittohan siitä sitten irtosi, niin miten sä tiivistäisit ottelu? Nousi johteinen ottelu meiltä, että alkuu vähän haasteellisuutta ja rytmiä hakemista, pelin kamppailu, mailakamppailu, kovuus. Vähän meitä tuli naamalle tuossa alkuun, mutta nostettiin tasoa koko ajan ja uskallettiin pysyä sitten kiekossa tokassa ja kolmannessa erässä. Uskallettiin olla aktiivisia, vaikka aina onnistuttakaan ja välillä tehtiin virheitäkin, mutta nousi johteinen peli meiltä selkeästi. No mitä huonoa sä ehkä näet, että mitä pitäisi huomiselle kehittää? No kyllä me ehkä ymmärrettävästi puolustamisen kanssa vielä tekemistä ja ihan koko kentän osa-alueella, kun me ei paljon ole sitä tehty, että miten me saataisiin ehkä jo karvauksesta niitä tiloja pois, saatika sitten omissa pysyttäisiin paremmin merkkaamaan, mutta meillä on niitä käyty vielä läpi. Juurikaan harjoituksissa niin se on ymmärrettävää, että ne vielä vuotaa, mutta kyllä ehkä vielä saadaan yhteisiä rytmejä, päästään lähteen paremmilla rytmeillä ja sitten ehkä hyökkäysalueella pystyttäisiin vähän pysyviä kiekossa ja tuottaa vaarallisia maalipaikkoja. Niin kyllä mä sitä vielä kiekollista aktiivisuutta odotan huomiselta. Mitä sä sanot näistä kavereista, Ketola, Huttunen, aika ennakkoluulotonta pelaamista? No joo, kyllä Ketola on isäntä tuossa noin ja oli oikein hyvä ja Marttelikin koko ajan paransi vielä kun peli koko ajan eteen ja paljon paikkoja. Ja Huttunen oli myös mun mielestä hyvä tänään ja kyllä. Noista uusista pelaajista ja päivärinta myös pystyi tuottamaan asioita ja pelaamaan oman roolinsa hyvin, niin kyllä siellä mun mielestä oli hyvin pelkästään positiivisia signaaleja uusista pelaajista. Huomista kohti. Huomista kohti. Kiitos.